Janis Jaks, joka on tänään hyviä taklauksia jakanut. Komarek on hyvä pysäyttämään peliä maalin taakse. Redlins ja fantastinen laukaus. 3-2 ja nyt onnistuu Riikan ykköskentällinen kaventamaan. 3-2 peli, kun 7-14 on keskimmäistä erää jäljellä. Millin tarkka, laadukas rannelaukaus. Maalin tekijänä Mikkelis Redlins, takuu varma pelaaja. Ehdottomasti joukkueen kokeneempaa kaartia kapteenistoonkin kuuluu. Ja edes tämän kisat keväällä 2018. Aika huonosti merkataan tuossa kavereita maaliessa ja Maarillakin menee maalin taakse antaa painetta, mutta menee sitten ohi tilanteesta. Ja silloin se on aika hankala muittenkaan tuon löytää niitä, mutta hyvä laukaus, hieno maali. Tässä nähdään kun Majoun. Dartsins kätä laukoo! Laukoo 4-3, no nyt on taitoa kun kapteeni napauttaa. Lauris Dartsins, C-kirjaan ei ole turhaa rinnassa, mikä rannelaukaus ja juomapullo lentää Santeri Lipiäisen maali taustalla. Se oli hieno laukaus, Lipiäinen jätti vähän etukulmaa auki ja otti, että raitin jätkällä kokeilee tuonne taakse ylös, mutta on kyllä sen luokan maalintekijä, tuossa nyt oli Maarilan Henkalla vähän vaikeuksia siniviivalla, mutta sen luokan maalintekijä, että ei tuosta ole niinku mitään häneltä poistaa keltään muultakaan, että on tosi hieno maali. Tässä näin vielä kertaalleen. Lauris Dartsins. Pelasi kaudella 2000. Dartsins kävelee! Mikä maali! Sotnieks taitaa laittaa yläriman kautta. Tasoitusmaali 4-4. Tässä ei maalivahdin häirittää enää ole. Dynamo tasoittaa 4-4 kun 5:37 on kolmatta erää kellossa. Siinä päästiin kyllä vaihtaa tuoreet jätkät, pakittaa sillä vanhat mieleet, ehkä siellä jalka vähän painoi jo, mutta aika loistava suoritus kyllä Dartsinsilta. Hyvällä liikkeellä lähti keskelle ja haastamaan ja Pietavalen laukasta siinä ja kaveri on ihan tyhjällä tuolla. Loistava syöttö vielä maalin kulmalla, josta Kristaps Sotnieks laittaa kiekon sisään. Sotnieks, joka on A-kapteeni ja kun katsoo hänen pelipaikkaan, niin vasen puolustaja. Ei ollut ihan omalla paikallaan nyt, mutta vaihtopenkin puolella, se on Dynamo Riikan aikalisä. Skudra ottaa omalle joukkueelleen pienen hengähdystauon. Aika erikoinen. Ei siinä mitään hätää ollut missään vaiheessa. Puolustuspelaamista nähtävästi käydään. Sitten kun Skudra huomaa, että kamera kuvaa, niin sitten pyytää. Jere-Matias Alanen, hän on sitä mieltä, että tämä homma laitetaan pakettiin varsinaisella peliajalla. Alanen lentää suoraan päin Lipicia, joka jää hieman tuskaisena maalin edustalle, niin myöskin Alanen. Nöikö vähän itseään maalin tolppaan, Lipic nousee. Pahasti lentää tolppaa päin, joo, mutta pääsikö siellä pakki lyömään kiekon sit pois vai oliko siinä hyvin lähtee vielä kiertämään? Pääsee juuri. Joo, kyllä se kiekko pelasi hienosti pakki tuossa. Lyö päänsä. Tää leukaperin tuohon tolppaan, mutta lopulta muutaman puhalluksen jälkeen. Imatralaisten 24-vuotias sentteri nousee takaisin tolpilleen. IPK:sta saapui Etelä-Karjalaan. Sen jälkeen hieman käydään keskustelua, mistä laitetaan homma liikkeelle. Ketterä tietysti toivoisi, että homma alkaisi Dynamo Riikan kenttäpäädystä, mutta se alkaa lähempänä keskialuetta, joten hyvin vahvasti näyttää siltä, että tänään lähdetään niin sanotusti ihan koko rahan edestä nauttimaan. Ja kohti voittolaukauskilpailua. Sekunnit kuluvat 65 minuuttia, ei tälle illalle tuo ratkaisua, joten seuraavaksi lähdetään ampumaan ensin kolmella laukoilla voitto Mattias Alanen. Reinis Liebensch hänellä vastassa. Jere-Matias Alanen kävelee rauhassa ja laittaa maalin. Ketterä ottaa voiton KHL-joukkueesta. Onpahan suoritus ja katsokaa näitä ilmeitä imatralaisjoukkueen keskuudessa.
kyllä, siinä sarja muuta. Joo, harvo tulee näin isoja päänahkoja otetuksi täälläkään hallissa. On, on käsittämätöntä kyllä. Tai ei käsittämätöntä. Ketterä pelasi hyvin. Ketterä on hyvä joukko. Huomenna jatkaa Dynamo Riga Joensuun kiekkopoikia vastaan. Suora lähetys Solid Sport.